Jarmo Lehtomäki, mikä on Herkuleksen salaisuus? No, meillä kaikki on suurta. Herkules, Porvoon moottoritien varrella. Tämä on saatana hyvä. Herkules, ihmisten ruokaa. Jarmo Lehtomäki, saako teillä kahvin kanssa munkkeja? Kyllä, meillä on isot munkit. Herkules, Porvoon moottoritien varrella. Kyrsää, piirakkaa ja herkkunautaa. Herkules, Porvoon moottoritien varrella. Kuppikoossa löytyy. Herkules, Porvoon moottoritien varrella.